Hyvää sunnuntaipäivää. Perjantaina tosiaankin sain tekijän kappaleet tästä uudesta Klaanin suojeluksessa -kirjasta. Tämän virallinen ilmestymispäivähän on ensi perjantai, 14. päivä, mutta kirjakauppoihin levittämiseen varataan aikaa niin, että sitä alkaa nyt jo osittain löytyä kirjakaupoista ja jotkut vielä odottaa tilaamiaan kirjoja, mutta perjantaihin mennessä on ihan varmasti sitten joka paikasta saatavilla. Tämä kirja syntyi, vaikka tätä ei pitänyt alun perin syntyä. Mähän silloin kun kirjoitin Klaanin vieraana -kirjaa, niin luulin tekeväni yksittäistä teosta. Sitten vaan jossakin vaiheessa ensin esilukijat rupesivat sanomaan, että tässä jää liikaa asioita kesken, että tähän pitäisi saada jatkoa. Ja sitten kun sain kustannussopimuksen, niin huomasin kustannustoimittajan kanssa keskustelevani siitä, että tästä tulee sarja. Ja kun tämä Klaanin vieraana, mikä on mulla tässä pokkarina, tätä siis kovakantisena ei juuri enää löydy, tämä sai nimensä, niin sitten oli aika helppo keksiä myöskin jatko-osien nimet, ja itse asiassa huomaan, että niistä tuli aika kuvaavat ja osuvat, eli todellakin tämä kakkososa on Klaanin suojeluksessa, ja sitten vuoden kuluttua keväällä tulee tämä Klaanin tulevaisuus, ja sitten 2 vuoden päästä Klaanin toivo, ja se on sarjan viimeinen. Multa on kysytty, että onko sarjan kirjoittaminen ollut helpompaa vai vaikeampaa kuin yksittäisen kirjan. Olen jopa kuullut kommentin siitä, miten laiskoja kirjailijat nykyään on, kun ne kirjoittaa vain sarjoja, ja sehän on ihan helppoa. Tavallaan oli helppoa, kun tunsi jo ne hahmot, ne oli tuttuja, ne oli rakkaita, se maailma oli tuttu, siihen pääsi vaan kuvaamaan sitä syvemmin. Mutta siinä on myöskin se vaikea puolensa, eli yritäpä kirjoittaa sitten niin, että vahingossakaan et kirjoita itseäsi pussiin. Eli että kaikki tapahtumat ja henkilö- ja hahmojen luonteet, kaikki pysyy samanlaisina, minkälaisiksi ne on niin kuin alun perin kuvattu. Eli ei sekään helppoa. Kirjoittaminen ei ole koskaan helppoa, se on eräs itsekidutuksen muoto. Mutta se on ihanaa silti. Lumien kutsusarjassa tärkeintä on tietysti juoni ja sen kiemurat, mutta tässä, kuten tuossa ykkösosassakin, niin tärkeää on myöskin se, että päähenkilö ei ole ihan tavallinen, vaan Agnes on liikuntavammainen, tuon ajan kielellä raajarikko. Se on kuulemma monen ajatuksia herättänyt ja monet saanut miettimään asioita ihan uudella tavalla ja ymmärtämään meitä nykypäivän liikuntavammaisia. Mutta mä haluan korostaa samalla, että nämä kirjat, näiden juoni toimisi täysin, vaikka Agnes olisi tervejalkainen. Eli siinä kannattaa huomata se, että ei se vammaisuus, se ei oikeasti muuta elämää yhtään miksikään. Ihan samanlaisia vaiheita ja samanlaisia ongelmia, samanlaista elämää Agnes elää kipeitten jalkojensa kanssa kuin jos hän olisi täysin terve. Eli nämä voi lukea ihan puhtaasti viihteenä tai sitten nämä voi lukea kuvauksena siitä, millaista vammaisen elämä on. Edelleenkin tässä kakkososassa, niin kuin jatkossakin, niin Agnesin saamat kommentit on 2000-luvulta, vaikka kirja muuten on mahdollisimman tarkkaan kuvattua 1700-lukua. Mä toivon, että Klaanin suojeluksessa löytää lukijansa. Mua jännittää ihan hirveästi sen saama vastaanotto, koska kun tämä ykkösosa tuli, tästähän lähti silloin ennakkokappaleet tietyllä jakelulla ja tammikuusta alkaen sain tästä jo arvosteluja ja kommentteja, ne oli positiivisia, joten silloin kun kirja ilmestyi sitten maaliskuussa, niin mä tiesin, että kyllä siitä tykätään, mutta nyt tämän kakkosen suhteen mua jännittää tosi paljon se, että mitä te olette odottaneet, saatteko te sitä, mitä te olette odottaneet, koska mä en halua tuottaa kenellekään tietenkään pettymystä. Mutta toivottavasti te pidätte tästä kirjasta, toivottavasti tämä löytää lukijansa samassa mitassa kuin tuo ykkösosakin. Ja tosiaankin vuoden päästä sitten tulee tähän jatkoa. Mutta nyt juhlitaan ja iloitaan tästä, että Klaanin suojeluksessa on ilmestynyt. Mukavia lukuhetkiä.